Tuossa äsken mainittiin, ohjelma on myyty National Geographicille ja sitten 183 maahan. Ja on todella psykedeellistä kelata, että ohjelma näkyy muun muassa Naurusaarilla. Meillä on faneja tällä hetkellä Bangladesista, Kuwaitista, viimeiset läpät tuli Dubaista, Indonesiasta, paljon underground-faneja. Ja älytöntä niin kuin myös kelata, että ohjelma näkyy myös Bhutanissa. Johon tuli televisio vasta vuonna 1999. Bhutan muuten siis, nyt kun sanoit tuona Bhutanin, niin täytyy mainita, että sehän tunnetaan sellaisena paikkana, joka nimenomaan pyrkii varjelemaan omaa buddhalaista kulttuuria, joka on yksi näistä teemoista. Niin mitä Riku ajattelet siitä, että sinä nyt saapunut myös Madventures-sarja? No totta kai voidaan ajatella, että se on eräänlainen Babylonin siemen, joka on saapunut nyt sitten bhutanilaisillekin meidän ohjelmamme muodossa, ja ikävää, että he sitä katsovat ja sitä moista saastaa. Mutta ihan totta puhuen, niin olen ihan tyytyväinen siitä, että ehkä sen jatkuvan epärealistisia kehonkuvia ja yltiökaupallisuutta ja vastenmielistä materialismia levittävät Haluatko supermalliksi? -ohjelmojen välissä bhutanilaiset voivat myös katsoa todellista maailmaa ja dokumenttia meidän toimestamme. Et ihan hyvä juttu siinä mielessä.